vituutta. Olet oikea. Ulos. Turpaki. Katso. Siis kussi, huoraa salamitsuuksia, vittu. Olut. Syödään sinut. Tehdään Muumilaaksosta pesä. Joku on kähveltänyt minulta kullin. Tässä pöydälläkö sinä näet käsilaukkuusi viimeisen kerran? Juuri niin. Vietkö minut sinne? Oletko helvetti tosissasi? Parempi kulkea pitemmästi. Miksemme voi mennä oikotietä? No kun polku on kasvanut, sinne vie ei vanhaan. Se ois.